Mä olen Korven Kaitsu ja Nakkilan seurakunnassa teen tuota nuorisotyötä ja nimenomaan siellä sitä rippikoulun jälkeistä nuorisotyötä enemmänkin. Ja tuota noin niin, oliko siinä nyt oikeastaan siinä varmaan niin kuin tärkeimmät on? Siinähän ne olennaisimmat on. Miten teillä on toiminta muuttunut nyt tässä korona-aikana? No meillähän tietenkin ollaan otettu niin kuin kaikkialla muuallakin varmasti aikamoinen digiloikka. Mutta nuorisotyössä tämä ei sinänsä ole mitenkään uusi asia, koska meillä digitaalista työtä on ollut jo aikaisemminkin, että me ollaan tehty jossain vaiheessa aktiivisesti nuorten kanssa semmoista podcast-sarjaa, ja sitten meillä on ollut pelilähetyksiä, eli pelistriimejä Twitchin puolella, ja nyt ollaan saatu niitä tehtyä myöskin tuonne Twitchin ja YouTubeen yhtäaikaisesti, ja niissäkin on ollut sitten myöskin jossain vaiheessa aktiivinen nuorten joukko mukana tekemässä. Ja sosiaalinen media on kyllä käytössä, että niin kuin ei ihan täysin uusiin kuvioihin astuttu. Mutta se, että tavallaan tämä tilannehan on muuttanut nytten sit sen, että me ei ollenkaan niin kuin, ei ole mitään kasvokkaisia kohtaamisia. Ja ensinnäkin se on tuntunut itsestä nytten todella oudolta, että kun on tehnyt etätöitä sitten kotoa päin ja se on vähän hämmentävää. Mutta sitten ollaan pyritty lisäämään tämmöistä digipresenssiä, jos sellaiseksi sitä voisi hienosti kutsua. Eli mä olen jo viime syksystä asti niin kuin pyöritellyt Discordia niin kuin ajatuksissa ja mä oon aloittanut sen niin kuin, palvelimen rakentamisen. Ja nyt kevään aikana sitä vielä hioin ja ajattelin, että otan sen ensi syksynä sitten käyttöön. Tavallaan kun uuden kauden toiminta alkaa, niin siinä on helppo ajaa uusia juttuja sisään, mutta tämä nykyinen tilanne vähän niin kuin sitten pakotti jo sen sitten ottamaan nyt käyttöön. Ja mä itse tykkään siitä työmuodosta, että sinne voi avata niitä tekstikanavia ja äänikanavia. Ja kyllä siellä on nuoria kohdattu. Ja se, mikä on ollut tosi niin kuin iloinen asia, niin on se, että ne nuoret, joihin kontakti on vähän niin kuin jo hävinnyt sillä tavalla, että ei olla oltu yhteyksissä näitä vähän vanhempia nuoria, niin ne on sitten tullut sinne moikkaamaan ja ollaan siellä sitten juteltu. Ja ton Discordin ympärillä mä oon pyrinyt sitten luomaan semmoista vähän semmoista pelimeininkiä, eli on yhden kerran on tämmöistä pelipäivystystä pitänyt, tämmöinen Arc Game Gathering. Ja sitten meillä nuorten illat aina torstaisin, ja mä ajattelin, että joku tämmöinen niin kuin pysyvä toiminto. Mä menen vähän niin kuin viikko kerrallaan aina tuon viikko-ohjelman kanssa. Saatan heittää vähän noita Discord-päivystyksiä. Joskus se on aamusta, joskus iltapäivästä. Pelistriimien paikkaa kokeilen vähän siellä ja täällä. Mutta koska nuorten illat on torstaisin ollut 6:00, mä ajattelin, että se on ehkä semmoinen hyvä niin kuin kiinnekohta siinä viikossa. Ja siihen nuorten illan tilalle ollaan nyt sitten järkätty tämmöistä IG-live-systeemiä. Ja maks puoli tuntia mä sitten höpöttelen puhelimille ja yleensä mä siihen jonkun teeman koitan kehitellä. Ja koitan, ehkä se on se hetki, missä mä sitten tälleen seurakunnan työntekijänä koitan vähän sitä hengellistä aineesta myöskin tuoda sitten esille. Ja koska nuorten illan ohjelman jälkeen on aina yleensä semmoista vapaata elämistä ja olemista meidän nuorisotilan arkissa, niin nyt kun sitä ei ole mahdollista tehdä, niin ajattelin, että kokeilen sitten, että Discordissa olisi tämmöiset jatkot, että sinne voi tulla sitten jatkamaan juttua tai sitten vaikka pelailemaan yhdessä ja näin edelleen. Ja noista pelihommista, niin alustoja on kyllä ihan kivasti käytössä, että on pleikkyriä ja PC:tä ja Xboxikin on mahdollista. Ja nyt en ole bongannut sitten netissä toimii tämmöinen boardgamearena.com-sivustolla. On sitten lautapelejä, niin kuin aika monessa muussakin palvelussa varmasti löytyy tämmöisiä digitaalisia lautapelejä. Niin sitä on vähän nyt tässä opiskellut ja kokeillut. Ja ollaan nuorten kanssa siellä muutaman kerran niin kuin Uunoakin pelattu. Että kyllä se ihan toimii. Graafiselta ulkoasultahan se on ehkä vähän keskinkertainen, mutta ajaa oikein hyvin kuitenkin asiansa. Mutta siinä niin kuin aika lailla niin suurin piirtein semmoinen tiivistys siitä, mitä on. Eli IG-livet uutena asiana ja sitten toi Discord. Ja IG on sitten panostettu aika paljon muutenkin visojen ja tämmöisten tarinoiden merkeissä. Teillä on siis tosi hyvin kyllä noita. Joo, mutta se onkin sitten se toinen asia, että miten se tavoittaa porukkaa. Mutta kyllähän me ollaan nyt siinä tilanteessa, että me taistellaan aika niin kuin paljon enemmän nuorten ajasta nyt, että digitaaliset asiat. Ensin on se koulu, joka pitää hoitaa, ja sitten kun se koulu
on hoidettu ne tehtävät ja muut, niin sittenpä sitä varmasti tekee ehkä mieli tehdä jotain muutakin kuin tulla katsomaan meikäläisen pärstään IG-liveen tai muuta vastaavaa. Että se on ihan ymmärrettävää kyllä, että tuota. Ja musta tuntuu, että nuoret on luonut hyvin paljon niitä omia yhteisöjä ja ne käyttää niitä kanavia, mitä niillä on jo aikaisemminkin ollut. Mm. Että tykkää hengata sitten siellä. Ja se on ihan, niin kuin, ihan selkeä ja ok juttu, ei siinä mitään. Ja varmaan yksi haaste on se, että tässä nyt kun on saatu Discordit ja IG-livet ja muut pyörimään, niin jossain vaiheessa, varsinkin sitten ehkä kesätoiminnojen osalta lähtee miettimään sitä, että miten saataisiin nuoret vähän myös tuonne ulos liikkumaan ja miten se digitaalisuus voisi olla siinä mukana. Niin onko teillä vielä sinne suuntaan ollut mitään ajatuksia? No ei ole, ja itse asiassa tuo on kyllä ihan hyvä huomio. Ja totta kai meillä on ollut käytössä se seppo.io joitakin vuosia sitten, ja me ollaan sitä eri parella hyödynnetty yleensä kesäisin. Ja tota noin, niin se on ehkä se juttu, minkä varan voisi sitten rakentaa ulos jotain tuommoista niin kuin rastirataa tai jotain muuta vastaavaa, mutta että ehkä niin kuin jotenkin toi ulkona liikkumisen kanssa niin koittaa myöskin aina muistaa siinä tiedottamisessa ja viestinnässä painottaa sitä, että ei nimenomaan lähdetä nyt porukalla sinne, vaan että jos jotain sinne suunnitellaan, niin että se olisi sellaista, jota voi sitten käydä vaikka itsekseen tekemässä, käydä vaikka kävelylenkillä ja siinä samalla tehdä jotain tuommoista. Mutta ehkä se tuota noin, niin se seppoi on semmoinen, mitä voidaan miettiä. Tietenkin QR-kooditkin on aina semmoinen helppo tapa tuota noin, niin viedä niitä eri paikkoihin, vaikka hautausmaalle tai kirkon lähistölle, ja sitten heittää joku kartta vaan ja heittäkääpä katsoa nuo. Mitäs Veikka, mitä näistä nyt ehkä uusista toiminnoista, mitä olette kokeillut, niin mitä teille jää olemaan sitten, kun toivottavasti jossain kohtaa päästään palaamaan normaalioloihin ja kasvokkain myös näkemään toinen toisiaan? Mä voisin tähän väliin ottaa se, että mitä me on niin kuin seurakunnan yleisellä tasolla, mitä me on tehty. Eli tosiaan näiden poikkeusolojen aikana niin kirkosta ollaan nyt tehty paljon sitten Facebook-livejä tai työntekijöitä, jotka tekee siellä hartauksia tai Jumalan palveluksia. Niin tota, netti ja some on siellä myöskin mukana, ja mä jotenkin toivoisin, että etenkin siellä puolella tuo Facebook-liven tekeminen jatkuisi vielä sitten niissä normaalioloissa, mitä se normaali sitten tuleekaan olemaan, että tavallaan se ei päättyisi, koska siellä on ollut paljon katsojia ja tuota noin, niin mun käsittääkseni niistä on saatu hyvää palautetta ja on ollut kaikenlaisia raamattuvartteja, mitä muut työntekijät on tehnyt ja tuota noin, niin on ollut myöskin meidän VS-kanttori on ollut aivan loistavaa, eli se on ottanut biisitoiveita vastaan ja se on itse nauhoittanut niitä biisejä ja niitä on julkaistu sitten tuolla YouTuben puolella. Ja jotain tämän tyyppistä toimintaa mä toivon, että siihen jää. Kyllähän meillä nyt on tämmöinen someryhmä olemassa, joka tuossa viime syksynä vähän niin kuin kasattiin ja ollaan tosiaan teidän Verken somesuunnitelman, sitä ollaan lainattu ja sen mukaan vähän koitettu saada niin kuin tehtyä erilaisia päivitysvuoroja ja mietitty vähän tulevia tapahtumia, että mistä voitaisiin tehdä semmoinen jonkinlainen eventti tai miten mä nyt sen sanoisin, voitaisiin tota noin, painottaa johonkin tiettyyn vaikka juhlapyhään ja tehdä vähän tota noin, ylimääräistä matskua sitten tonne somen puolelle. Joten mä toivon, että se on ainakin asia, joka jollain tavalla jäisi sitten vielä elämään. Ja sitten nuorisotyön puolella niin pelistriimit tulee jatkumaan kyllä. Ja tuota, ehkä tuo IG-live voisi olla semmoinen, minkä voisi vähän tommosena päiväkahvihetkenä, sitä voisi jatkaa sitten tuota, poikkeusajan jälkeen. Ja Discordi tulee olemaan sitten myöskin tuota, kiinteä osa nuorisotyön toimintaa ja päivystellään siellä. Ja tuota noin, niin ehkä se voisi rohkaista tämmöiseen digitaaliseen pelaamiseen myöskin. Siihen digitaaliseen pelaamiseen ollaan myöskin tässä luotu nytten toimintasuunnitelmaa ja me toivotaan, että me päästäisiin nytten sitten ensi syksynä vähän starttailemaan sitä ja siihen ollaan nytten tuota kevään aikana vähän varattu sitten varojakin sen tuota noin niin sellaiseen kehittämiseen. Siinä varmaan on. Ja IG-visat totta kai, että kerta ne on saanut niin paljon reagointia ja tämmöistä, niin tota, niitä mä ainakin tuun jatkamaan. Teillä on otettu aika kokonaisvaltainen digiloikka koko seurakunnan tasolla. Se on hienoa kuulla. Meillä kohta alkaa aika loppumaan, mutta tuleeko sinulle vielä mieleen jotain, mitä haluaisit tähän loppuun sanoa tai lisätä? Ei oikeastaan.
haluaisin tietenkin kaikkia kollegoita rohkaista, aivan sama onko järjestössä, kunnalla, kaupungilla, seurakunnassa, niin ei mitään muuta kuin vaan se kännykkä käteen, jokaiselta varmaan älypuhelin löytyy, ei muuta kuin ottamaan niitä kuvia ja tuota noin, niin jakamaan semmoista hyvää fiilistä vaan sinne tuota somen ja somen puolelle tai missä ikinä julkaiseekaan materiaalia.